Eikö löydy yhteistä kieltä? Etkö saa ääntäsi kuuluvi? Ei hätää, taide toimii yli kielimuurien. Ilmaise itseäsi kuvataiteen avulla. Taide tarjoaa vaihtoehtoisen ja turvallisen tavan palautteen antoon, kun sanoja on vaikea löytää tai yhteinen kieli puuttuu. Taide luo mielenterveyttä ja saa aikaan onnistumisen kokemuksia. Kyseessä on palautteenanto, joka antaa tilaa luovuudelle, luottamukselle, ajatuksille ja toiveille. Uskalla antaa kritiikkiä. Taide helpottaa rakentavankin palautteen antamista. Tämä menetelmä tukee asiakkaita avautumaan ja antamaan palautetta matalalla kynnyksellä. Tehdään palaute näkyväksi. Olemme luoneet ohjeistuksen, taidemuotoisen reseptin, jota hyödyntämällä saatte taidemuotoisen palautteen keruun käyttöönne. Muutamien yksinkertaisten sympylien kanssa pääset alkuun. Selkokieliset kuvaohjeet helpottavat. Iso taideseinä voidaan jakaa positiiviseen ja negatiiviseen. Laita kuvasi siihen kohtaan taulua, joka vastaa palautteesi luonnetta. Jos et halua, että palautesi on esillä, ei huolta. Voit laittaa palautesi myös palauteboksiin. Taideseinää voidaan tulkita yhdessä ryhmän kanssa pohtien. Ohjaajat tulkitsevat palauteboksin palautetta. Ohjeistus on luotu African Caring Sharing Cafe-hanketta varten, mutta sopii myös muuhun toimintaan. Kokeillaan yhdessä. Maalataan yli rajojen.